Tekisikö ihan pitkästä aikaa videon? Voisin sitä vaikka... Mä löysin tuota... Omasta mielestäni en mitään palojälkiä näistä ei näe. Nää nimittäin minkäs kokoisia ledivalo... No nää on tommosen 58 wattisen valon tota, tilaa meneviä. Mitäs tuossa nyt lukee tuossa? Valkia, kotimaista tuotantoa. En näe lukea, mitä tuossa nyt lukee, toi tehoarvo, mutta näähän menee tuon 58 wattisen normaali loisteputken niin kuin tilalle. Mutta nämä oli jostain syystä roskiksessa, että olisikohan joku vaan ostanut lediputkia ja sitten ihmetellyt, miksei se toimi. Täytyy vähän tehdä tähän toiseen päähän, niin tehdä jatkossa, kun tämä on pienemmällä 36 wattisen tota loisteputken. Loisteputkelle tarkoitettu. Pitäisi mun tehdä, että varmaan hyvä tehdä tähän päähän se jatkossa. Tähän päähän. Näissähän on pari näitä reikeliä tähän tuonne alempaan laitetaan. Nopeasti täytyy tehdä, että ehtii ihminen kuvata. Akku on niin heikko tuossa puhelimessa, että kehtaa alkaa pyytää lahjoituksiakaan. Miksei se nyt mene sinne? Täällä on vähän johtotiellä. Johtotiellä, että saa vaan testattua. Tähän ei ole mikään sähköasennus. Tää on vaan testiasennus. Missä mulla on? Tossa on toi toinen johto. Kuoritaan siitäkin noin päät. Nopeeta täytyy työskennellä. Että... Noniin. Sitten sama homma täällä. Sinne napsahti hienosti. Sitten täällä päässä kanssa. Meneekö se nyt varmasti oikein päin? Joo. Meneehän se. Tuonne laitetaan johto. Noniin. Pysyis nyt siinä. Nyt pitäisi olla molemmat päät paikoillaan. Ei kun vaan sähköä tähän näin, niin katsotaan syttyykö lamppu. Eikö se kehveli meinaa syttyä? Onko se nyt jotenkin irti vaan? Onko se nyt oikeasti rikki tää lamppu sitten? No nyt ne putket kuitenkin tossa toimii tossa tosi turvallisessa testikytkennässä. Tossa on yksi kohta kun ne ei toimi, siinä on kolme ledia ei toimi. Koska muuten nämä putket kyllä pelittää. Ei noissa ole mitään havaittavaa vikaa. Joo, pitkäänhän se kesti. Toi toinen piti purkaa tosiaan, mutta eihän noita kolmea ledia nyt sitten tietenkään saa tällä tavalla korjattua. Se lykkää sinne tommosen kuormitettuna tuommoinen 80 volttia toi kyseinen hakkurivirtalähde ja kuormittamattomana siinä kello semmonenkin jännite kuin 110 volttia, että se on tuolle 100 voltin elektrolyytille pikkusen vähän turhan korkea, mutta sehän on aina kytketty tuohon kiinni tuohon ledipatsaaseen, että no tulipahan tässä nyt kokeiltua. Mä saan varmaan nää vielä nippuunkin, tuossa on toi toisen putken runko, ei se nyt haittaa menoa, jos siitä nyt kolme paloa puuttuu, niin joo, tällaista tänään. Mikä näissä nyt oli sitten ongelmana, se varsinainen pika näissä putkissa, niin täältä löytyy täältä toisen ledivalon putken päästä, niin täältä löytyy tämmönen lasiputkisulake, pieni sulake täältä toisesta päästä. Ja se on tota näissä molemmissa rikkimittausten mukaan, niin silloin sinne ei kulje sähköä sinne lamppuun. Se voi kytkeä tavallaan väärin sen lampun, koska se on vaan toisessa päässä tämä sulake. Jos sen kytkee sillä tavalla väärin, että se verkkovirta ei kierrä niin kuin putken molempien päiden kautta, niin kuin se normaalisti loisteputkessa kiertää, niin tämän saa tämän valon palamaan sitten, kun laittaa vaan toiseen päähän nolla ja vaiheen.
Mutta kun tämä palannut sulake on siellä putken sisällä, niin silloin se virta ei pääse kulkemaan virtapiirin läpi ja valo ei syty. Mutta siinä onkin nyt sitten, kai noitakin jostain Kiinasta saa tilattua noita tuommoisia pienen pieniä lasiputkisulakkeita, mitkä on piilotettu tuonne putken sisälle. Montakohan tämmöisiä valaisimia on oikeasti mennyt tämän vian takia roskikseen? Tämähän on, muistaakseni tämä on ihan, tämä nyt ihan suomalaista valmistetta, tossahan toi lukee, eli tämä on näitä suomalaisia valkia tutkia. Tuossa saaks mä ton tekstin tuohon nyt mitenkään. Tuossa se näkyy, eli valkia. Niin oispa nyt tämmöisetkin lediputket päässyt harrastajan käsiin, niin harrastaja olisi selvittänyt, mikä tässä nyt oikein sitten on vikana. Nyt se sitten paljastui, että siellä on sisällä tuommoinen sulake ja tämmöinen muutaman sentin maksava komponentti, niin paljonkohan tätä oikein roskiksiin tullut tätä lediputkijätettä tämmöisten takia? Mutta Marko, vanhana elektroniikan harrastajana, niin pääsi paljastamaan teille tämmöisenkin yksityiskohdan, että älkää heittäkö roskiin, jos se lakkaa palamasta, vaan nakertakaa se sieltä toisesta päästä se putki auki ja kattokaa, onko se palannut. Se voi mitatakin mittarilla. Toisesta päästä pitää olla ihan mittaustulos 0 ohmia ja toisesta päästä sitten, missä on toi hakkuri virtapiiri, niin siellä nyt jotakin ohmimääriä löytyy, mutta huomattavasti enemmän kuin se 0 ohmia, niin siitä se vika sitten selviää, että onko se kunnossa. Ja jos toinen pää näyttää, että se on ihan ääretöntä, siellä ei ole yhtään ohmia, niin silloin on hyvä epäillä, että se on toi lasiputkisulake siellä putken sisällä on mennyt rikki. Joo. Näistä, eiköhän tämä riitä näistä valkian LED-valoista nyt sitten tällä kertaa, että älkää heittäkö ihmiset roskiin, vaan katsekatkaa toi sulake. Kyllä noitakin saa jostain tilattua.